Mun nimi on Kasper. Kasper Seppä. Ja mä olen itsensä paljastaja. Mä oon tehnyt tätä nyt rippikoulusta lähtien. Mun vanhemmat on aina ollut kauhean kannustavia. Perinteisesti sellainen tietty avoinmielisyys ja luonnonläheisyys on ollut tosi lähellä meidän suvun ydintä. Se on kauhean tärkeä. Siitä mä oon todella kiitollinen. Tää on antanut mun elämälle uuden tarkoituksen. Se tässä elämäntyylissä onkin mielenkiintoista, että ikinä ei tiedä mitä seuraava päivä tuo tullessaan. Enhän mä tätä täyspäiväisesti tee. On mulla oikeakin ammatti. No jotkut sanoo, että asianajajan ei pitäisi tehdä tätä, mut mä oonkin aina kävellyt omia polkujani ja tää nyt on vaan osa mun elämää. Se, että tätä pidetään outona ja iljettävänä johtuu mun mielestä vaan siitä, ettei tätä oo markkinoitu kunnolla. Yleensä mä valitsen paikan, sään ja ajankohdan mukaan. Mulla on tietysti omat kantapaikkani, joita mä suosin tilanteessa kuin tilanteessa. Mä pyrin mahdollisimman monelle ihmiselle jakamaan tätä mun juttua, mutta valitettavasti se ei oo aina niin helppoa. Mun on kuitenkin pakko saada tää tarve tyydytettyä. Tavalla kuin tavalla. Mä oon muutamia kertoja puhunut joillekin läheisille, mutta yleensä ihmiset ei oo sitä kauheasti ymmärtänyt. Tää mieltymys on jostain syystä karkottaa nyt vaan läheiset ympäriltä. Onneksi mä kuitenkin oon löytänyt samanhenkisiä ihmisiä internetin keskustelupalstoilta. Sieltä mä oon saanut ystävien lisäksi tosi hyödyllisiä. Teemu, mitä sä taas teet? Miten niin?